Tänään on 25. päivä joulukuuta vuonna 2022, sanonkohan mä kaiken oikein. Eli siis täällä ollaan mökin maisemissa, katsotaan mitä tää kelekka sanoo. No siitähän se lähtee käyntiin. Eli yön nyt on ollut tässä mökin edessä ja ajattelin käydä vähän tänään ajamassa tää mökin maisemissa Keski-Suomessa. Mutta tosiaan ongelma on se, että bensaa täällä nyt ei ainakaan liiaksi asti ole. Täytyy käydä katsomaan, onko tuolla pihalla yhtään bensaa. Nyt sitä ei taitu tästä. Katsotaan, mitä reittiä me lähdetään menemään. Mulla on yksi palkki bensaa. Sillä ei taida kovin pitkälle päästä. Mutta kiva, kun pystyy mökin pihasta lähteä ajamaan kuitenkin. Pitäisiköhän mun käydä katsomaan, että olisiko mulla bensaa tuo ylhäällä. Helpottais meinaa vähän ajeluja, kun ei saa muista kelkka tänne jäällä. Käydään vilkaisee, että löytyykö täältä bensaa. Onhan täällä benua vielä. Sitä on ruohonleikkurista jäänyt ylitty, mutta tämähän on käytännössä kuin lyksi ruohonleikkuri. Ei kun lyksi, mikä skiduu ruohonleikkuri. Kyllä haisee muuten pahalle tää PRP. 2 tahtia öljyä tai mitähän tuon sitten ikinä onkaan. 15 litraa satasella tätä benua vissiin menee, niin ihan hyvä määrä sinänsä. Ja kauhean sotkun aikaan, kun ei ollut kaatanutkaan, mutta no, se ei ole poika mikään. Se on pientä, kun sen tietää. Toivottavasti tää ei oli bensaa. Äsken oli, kun lähdin, niin 1 palkki ja nyt on 4 palkkia. Siinä mielessä ihan hyvä, että sitä bensaa on nyt, että pärjää. Ei täällä ihan liikaa kyllä niinku... Liikaa on vielä jäällä ainakaan lunta. Eli täällä on käynyt niinku plussalla. Ja sitten on tullut tavallaan vettä tähän jään päälle ja se ei ole vielä niinku, ei ole satanut vielä lisää luntaa niin paljon, että tässä olisi sellaista hyvää niinku baanaa ajalla. Kyllä tää Keski-Suomessakin on hauskaa silloin periaatteessa kelkkaa, mutta on tää tällaista niinku fiilistelyä lähinnä. Et esimerkiksi viime keväänä täällä oli mielettömän hyvät kelkkailukalit jossain huhtikuussakin, kun tuli uuterilunta vaikka ja kuinka paljon lisää. Niin se oli niinku siistiä. Täällä on joku nämä pulkalla tai jollain mennyt. Oho. Täällä näyttäis olevankin vettä vähän täällä alla. Ja tossa oli vähän vetinen kohta. Tarvii olla varovainen, ettei jää kelkkajumiin tänne. Kyllä alkukausi täällä etelässä on vähän sillä aina jänskä kelkan sarvissa, mutta siinä oli joku käynyt pilkillä tossa kohi. Niinku jonkin verran saattaa olla pilkkireikiä ja muuta. Varovainen saa olla. Jäällä sitä ajattelin, että täällä voi saada vaikka kuinka ajelujaa, mutta periaatteessa ei kannata. No tällä kelillä näkee, mutta toisaalta mitä jos tulee just jotain reikiä tai suluja kohtia tai muuta. Tää on kyllä chillia, kun ei tarvitse ottaa mistään tavallaan ressiä tälleen niinku. Kun on just eilen ollut joulu ja tänään 25. päivää ja silloin, niin on kyllä mukavaa, kun saa aivan rauhassa mennä ja elellä ja olella ja näin. Että tuli kyllä hirveästi tämmönen fiilis, että haluaisin lähteä kuvaan tänne kakkoskanavalle vähän tämmöstä simppelimpää videoa. Että jotenkin tuli sellainen fiilis, että tää voisi olla nyt parasta just nyt. Niin ajattelin, että lähdetään kuvaamaan, kun keli on näin mielettömän hyvä kuitenkin. Pari päivää ennen joulua tulin siis tosiaan Kuusamosta takas tänne etelämpää. Eli oli Rukalla Kuusamos kaverin kanssa kelkkailen semmosen viikon. Niin onhan se siellä niinku parempaa se kelkkailu siellä pohjoisessa kuin täällä etelässä, mutta kyllä täälläkin voi tästä aina silloin täällä vähän nauttiakin. Vitsi, tää kuulosti kyllä tyhmältä. Ei vaan, se on tää oikeesti ihan hauskaa täällä etelässä, mutta just että kun alkukausi ja loppukausi on molemmat vähän hankalia, kun alkukaudesta kun ei oikein lunta ja loppukaudesta sitten joka ole jo tosi sulaa yleensä, et sit se oikein kunnon niinku ajokausi. Se on ehkä jostain tammikuun puolivälistä maaliskuun alkuun se tyypillä. Se voi olla ehkä 1,5 kuukautta se normaali kausi niinku täällä. Niin siinä on aika iso ero, että kun siellä pohjoisessa voi olla joulukuun alusta huhtikuun loppuun käytännössä. Mutta kyllä mä silti tykkään kelkkailusta ja on se täälläkin niinku ihan rentouttavaa tavalla. Oho, siinä oli joku kivi. Ihan rentouttavaa touhuu jotenkin ja on se mukava kevät talvella, kun pääsee sitten seikkailemaan pitkin täällä maita ja mantoja, kun alkaa sitä lunta olemaan. Ja varmasti tulee talvella heitettyä kaikennäköisiä reissuja ja muita. Tuolla joku yksinäinen pilkkiä menee, niin kyllä mä sanoisin, että on paljon mukavampi mennä moottorikelkalla pilkille, kun sitten ihan vaan kävellen tai semmoisella potkukelkalla. Potkukelkka voisi olla kyllä next level tavaraa meinaa.
siihen ei kulu ainakaan liikaa polttoainetta. On täällä ihan hyvät jäät, että on tää varmaan teräs jäätä parikymmentä senttiä. Kyllä täällä autolla pystyisi ajamaan periaatteessa varmaankin. Ja kyllä täällä oli lunta enemmän jäällä tossa pari päivää sitten, mut sit tuli vähän semmoset plussakelit ja siinä se sitten vähän niinku menikin. Tää on kyllä hyvä tää skippadueli. Tää on nyt ihan uutuuskelkka tälle kaudelle vuosimalliin 2015, mutta siis niinku mulle uutuuskelkka. Tätä tarvis lähteä nyt testailemaan sitten tällä kaudella, että miten tää oikein palvelee. Nää oli tämmösiä fiilistelyjä vähän sen. Toivotaan, että tää talvi tästä parannis vielä entisestään vähän sen. Että lunta tarvittais semmonen 20 senttiä tänne Keski-Suomeen, että sitten tää on aika hyvä setti jo pikkuhiljaa. Mut ei siinä. Kovaa jouluaikaa edelleenkin kaikille. Mä jatkan lomailua. Tää on kyllä helppoa ja kiva lai. Nautin elämästä.